Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Tänään tehdään makkara hapankaalikeitto. Hyvä esimerkki siitä, miten hapankaalia voidaan hyödyntää aika monella eri tavalla. Toki se on paistettuna makkaran kanssa ihan äärimmäisen hieno juttu, mutta se toimii myös keitossa. Ensin mä otan sipulia tänne, vähän porkkanakuutioita, valkosipulia. Saadaan vähän freesattua näitä pohjia. Tulee vähän pehmeämmän makuusta sitten. Tässä hiukan vielä öljyä lisää. Tämä on hyvin nopea keitto tehdä. Nyt ei tarvita perunoita kypsenellä, mutta hapankaali toimii niin perunan asemasta hienosti. Makkaraa. Sitten maustepippuri, se kuuluu tällaisiin keittoihin ehdottomasti. Muutama laakerilehti. Hapankaalia. Sitten vähän lihaliemi tai kasvisliemi kuutiota. Sitten laitetaan vettä. Ja nyt muutaman minuutin keitto. Keitto saa hetken aikaa tuossa hautua, niin tehdään minttuinen päärynän jälkiruoka. Mulla on päärynä tää kuutioituna ja siinä mä puristin vähän sitruunan mehua mukaan, niin saadaan raikkautta. Sitten on tämmösen uutuus Mariannin keksejä. Leikataan niitä vähän veitsellä pienemmäksi. Tässä jälkkärissä ei ihan hirveästi kokkia tarvita, koska tää on aika tämmönen simppeli ratkaisu. Laitetaan hyvää tämmöstä sitruunalla maustettua rahkaa tonne kulhon pohjalle. Sitten vähän kuutioita. Ja sama homma jatkuu, eli toinen kerros vielä. Keittoa lautaselle. Hapankaali on hieno raaka-aine, tätä kannattaa vaikka vähän jalostaa sitten erilaisille versioille. Nyt on nakki mukana, mutta se niinku oikein ylikypsä palvattu possun kylki. Ai, sekin maistuisi tähän hommaan. Niin, mutta pistetään vähän yrttiä lisäkkeeksi ja sitten ruisnappia tämän keiton kanssa. Nyt se on viikonlopun paikka, maanantaina nähdään. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.